vaan koirien kanssa täällä pikku lenkillä. Siikanevan luonnonsuojelualueella. Mä sano kyllä, että on suoraan sanoen ihan pyllyreikä ilma. Vettä tulee vähän väliä. Tai no, ei edes tule vähän väliä kuin koko aika. Tää on toisaalta ihan hyvä keli olla lenkillä, kun ei tämmöisellä kelillä ihmisiä täällä juuri on muuta ollenkaan. Yksi tykkää painella tuossa suolla koko aika. Tulkaa tänne päin. Onko siellä suola kiva mennä? Tästä on noin aika kilometri puolitoista. On tuon yhden laavulle. En nyt viitti kyllä kävellä sinne tässä sateessa. Ei ole makkaroita eikä mitään mukana. Muuten on ihan jees keli, mutta tämä vesisade on kyllä vähän pyllyreijästä. Ja tulee osku ja novapoika. Onko vähän tyhmä keli, kun kastuu? Mä täällä ennenkin ollut koirien kanssa. Kun näin tyhmä keli, niin ei viittinyt mökillä koko ajan istua, niin ajattelin, että lähdetään koirien kanssa vähän johonkin käppäilee. Löydettiin yksi kotakin tuosta hetki sitten. Eilen tuli samalla lailla vettä ja tänään tulee. Saa nähdä, tuleeko sitä huomennakin sitten. Mitä siellä näkyy? Ollaan koirien kanssa vähän sateessa lenkillä. Tultiin tänne yhdellä laavulla käymään. Tällä kelillä oikein mitä järkevää pysty tekemään. Lähtee ajelemaan koirien kanssa. Tonne päin kun ajaa, niin siellä on siikaneva. Ja käydään vielä tuo päin katsomassa. Siellä pitäisi olla joku kota. Ja täällä oikein viitti grillatakka, kun on näin surkea keli. Tässä on tosiaan tällainen laavu. Tähän pääsee autolla ihan viereen. Keli ei ole kyllä kovin kaksinen nytten.